Toinen Rovaniemen julkistamistilaisuudessa myyntiin tullut kirja on Tapio Holman kirjoittama Ettekö ole lukeneet? Sytykkeitä Raamatun tutkimiseen. Kirjoittaja tunnusti, että kaikki eivät näe Raamattua kovin kiinnostavana kirjana. Ehkäpä tavallisempaa on jopa päinvastainen näkemys, jonka voisi kärjistäen muotoilla sanoiksi Raamatun lukeminen on tylsää. Mutta yksi Raamatun salaisuus on, että tällaisen vähemmän merkitsevältä tuntuvan aineksen sisään on kätkettynä helmiä, jotka voivat saada sydämen hehkumaan. Tarkoitus on, että lukija innostuisi löytämään helmiä Raamatusta. Tässä kirjassa yritetään tarjota makupaloja ruokahalun herättämiseksi. Siis, että tulisi ajatus, että tätä täytyy saada lisää.